On syyskuu 2023. Valmistelut on tehty, koirat treenattu äärimmilleen. Reitti suunniteltu tarkoin valmiiksi. Ruuan määrä mietitty tarkkaan. Ylimääräistä painoa ei erämaahan kannata ottaa. Alma on 6-vuotias, eli elämänsä kunnossa. Tämän piti olla Alman paras kausi, kunnes tapahtui jotain, johon emme osanneet varautua. Nyt olisi 10. päivä 9. Tätä päivää on odotettu. Misin ensihaukut on haukuttu. Vihdoin päästään tonne maastoon. Kattoo, ollaanko koiria saatu juoksutettua minkälaiseen kuntoon ja ylipäätään metsästämään jotain. Eli nyt on taattua laatua taas luvassa ja paljon hurjia tilanteita. Katsotaan mitä tää vuosi tuo tullessaan. Tosiaan eilen tultiin jo tänne maastoon hyvissä ajoin. Oltiin varmaan 1-2 aikaan päivällä tossa ja tehtiin ruuat ja kaikki rauhassa ja nyt kello on varmaan 8 pintaa ja lähdetään polkasta. Polkaset tää kanalitukausi käyntiin. Kuumia piippuja kaikille muillekin kanalinnustajille, intohimoisille sellaisille. Tervetuloa matkaan. Muistakaa tilaa kanava. Nyt ollaan toiseen leiripaikkaa selvitty. Ehkä semmonen mitä 2-3 ei 3 tuntia tossa kävelty, mutta rinkat paino sen verran oli tarkoituskin tehdä tähän leiri. Tossa matkalla Alma yksi puusta löytö ja se oli tosi hämmentävä tilanne. Et koira jakso hakee suht hyvin ennen kuin päivä lämpesi pikkasen, niin se löytyi 50 metriä meidän edestä se lintu. Ja me eka mietittiin, kun se alkoi tosi räjähtävänä se haukku, että onko orava haukku, että näkikö oravan kiipeävän puuhun, kun mitään linnun ääntä ei kuulunut. Mutta poikametto sieltä lähti. Pääsin näkemään sen, mutta yritettiin perata paikkaa vielä ensikertalaiselle, että saataisiin ensimmäinen tiputus. Niin jätin sitten ampumatta, niin siinä sählätessä se lähti lentoon, mutta reissu on vasta nuoria. Tänään lähdetään vielä iltapistolle. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Vai löydetäänkö mitä? Nyt ollaan saatu makkarat syötyä ja kahvit juotua. Leiri pystyssä. Tästä lähdetään nyt ollaan viimeisen päälle lintumailla. Lähdetään kuljailemaan loppupäiväksi. Kello on semmonen 1:30. Niin lähdetään kattoo jos löydettäisiin vanha homennokka tuolta jostain. Vai mitä Alma? Löydetäänkö me homennokka? Mitä oot mieltä? Juu, kyllä me löydetään. Joo. Nyt kun lähdetään kevyellä varustuksen liikenteeseen, niin paljon mielekkäämpää. Tai pystyy nauttimaan enemmän siitä pyynnistä ja keskittyä siihen versus toi, että varsinkin näin ekoinpäivinä, kun toi rinkka painaa ihan helvetin paljon, niin se vähän syö sitä intoa siihen pyyntiin. Niin nyt kun on kevyempi varustus, niin pystytään paremmin nauttimaan. Päästiin 100 metriä eteenpäin. Koira nosti jotain. Ei mitään tietoa, mitä siellä on. Mutta todennäköisesti linnun nosti, mutta katsotaan jäikö noin lähelle haukkuun. Koira vähän kyselee tuossa, mutta on 160 päässä. Vähän epäilen, että tuohon se jäi, me ei kuultu yhtään mitään. Mutta kovasti se siellä takoo. Ootellaan hetki. Se haukku jäi lyhyeksi. Just kun päästiin 2 askelta ottaa, niin sitten loppu haukku. Koira otti spurtin tuolta tulla. Ei muuta kuin uusiin koitoksiin. Täällä on hyvät maastot vielä edessä, eikä ole kuljettu kuin ehkä 20,5 tuntia. Niin
Vaikuttaa lupaavalta. Tilanne ohi. Iso musta oli tuolla. Päästiin 30 metriin. Mä taas näin sen. Mä katoin, että se oli niin hyvin päin tuossa, että kärsii odottaa. Niin. Sitten me tuossa säädettiin ja mä yritin neuvoa, missä se istuu. Sitten se ropsahtikin jo liikkeelle. Yritin ottaa kameraa kanssa siinä. Nyt ollaan 2 tilannetta tälleen otettu aika rennosti. Katsotaan, saataisiko 3. reppu. Juomatauko paikallaan. Aika lyhyen aikaan ollaan 2 haukkua saatu. Se toinen, missä päästiin tuohon ihan viereen, ja sitten se toinen, mikä ei kestänyt hirveän pitkään. Mitä Alma? Onko rankka? Päivystyykin käyty. Tää siinä. Käännettiin just takaisinpäin leiriin, niin Alma nosti koppelon ylös, kuului kotkotus tuosta. Haukulle on enää 70 metriä, vähän reilu. Tosi hankala maasto todennäköisesti. Tosi märkä ja avonainen. Katsotaan miten käy. Päästiin 3 askelta eteenpäin, niin koppelo rupesi kotkottaa ja lähti aika pitkälle todennäköisesti. Se kotkotti mennessään ja kuului tuolta ihan helvetin kaukaa vielä se kotkotus. Koirat perään, mutta tuskin uusintaa tästä saadaan. Käydään hakemaan reput ja lähdetään talsi kohti leiriä. Koira palasi haukkupuulle ja kotkotus kuului ja haukku jatkuu, mutta nyt taisi lähteä sekin. Mä kuulin räpsäyksen. Joo, on siinä. Just ollaan kävelemässä takas leiriin päin ja tultiin tähän paikkaan, mistä muistin viime vuonna, että alkoi mettohaukku tuolta toisesta suunnasta. Niin samalla sekunnilla Alma päräytti tuolta haukun päälle. Vielä on vähän epävarman kuulonen, mutta se on kestänyt muutaman minuutin jo, että siellä voi hyvin olla lintu, jos se on vähän väärässä merkissä. Nyt oli tauko. Kyllä jatkuu. Eiköhän mennä kattoo. Miten meni? Päästiin takas leiriin. Hyvin oli tilanteet ekaksi pyyntipäiväksi. Aika kovilla on paikat. Toi rinkkareissun jälkeen ensinnäkin. Ja nyt tänään en osaa sanoa kilometrimäärää, mutta semmonen ehkä 4 tuntia käytiin tuolla kävelemässä. Ja siihen aika paljon löytyi lintuja. Osa ei kestänyt haukussa kuin sen pari minuuttia. Ja sitten tää yksi tilanne taas kesti, mutta se itse töppäiltiin. Nyt vaan ruoan laittoon ja huomenna kovaa ajoa. Mennään tuon joen yli toiselle puolelle katsoa, että mikä siellä on meininki. Mutta jos lintuja on näin hyvin, niin tilanteita saadaan varmasti. Toivottavasti myös teillekin asti. Tää on nykyisin Teemun kokkikorneri, koska Jyrki on Vegasissa. Mä en tiedä miten mä markkinoin tän teille, mutta tänään kun ei tehdä mitään riistaruokaa, niin tänään tehdään kinkku, pekoni,
pastaa. Eli sen pidemmittä puheitta, niin te näette mitä tässä valmistuu. Joo. Tässä olisi valmis tuotos. Siellä on pastaa, kinkkusuikaleita, salamia, pekonia, sipulia, voita. Ja sitten tonne sekaan voi vielä pilkkoa parmessaani juustot, niin tästä ei kyllä erämuona enää parane. Kermaa tuli kans. Nyt bon appetit. Uuteen päivään herätty. Yöllä kävi pikkasen pakkasen puolella. Alman vesi kipposen paljasti. Kello on 9. Nukuttiin ihan suht hyvin. Tai ensimmäistä kertaa tässä on vähän väsy painanut tän reissun alussa, et ei ole hirveästi jaksanut kuvailla. Kun tuosta automatkasta, kun ajettiin läpi yö tänne, niin viime yö oli vähän häiriötekijöitä sisältä. Ei viime yö, vaan toissa yö. Niin nyt ollaan vasta kunnolla palauduttu tuosta automatkasta ja univeloista. Tänään sitten vähän tuoreemmalla jalalla ja toivottavasti paremmalla innolla. Huomaa, että koiralla on vielä annettavaa, kun se nousee kans aamupalalle. Tai ei se mitään syö enää tuossa. Ei malta pötkytellä, kun odottaa, että milloin lähdetään pyyntiin. Upea päivä tulos. Tosi nätti keli, pilvetön taivas, aurinko paistaa. Vielä on toistaiseksi suht viileitä, että alle 10, mutta varmaan 13 nousee päivän aikana. Nyt on joen yli päästy ja pikku alkulämmöt otettu, ehkä semmoinen 1,5 kilsaa tultu koira hihnassa ja pikkuhiljaa nyt alkaa tää mettä paranee. Lähestytään sitä meidän määränpäätä, minne tänään piti mennäkin metästelemään. Päästetään koira irti. Toivotaan, että mettoja löytyisi. Yes! Woo! Hyvä Alma! Perkele! Nyt on reissu ensimmäinen lintu. Eilen tosiaan oli ne 2 hyvää mettohaukkuu, mistä varmasti molemmista oltaisiin saatu tiputukset, mutta siinä pedattiin tuota ensikertalaiselle paikkaa, niin se on aina semmoista säätämistä. Mutta nyt saatiin tää reissu niin sanotusti korkattua riistan osalta. Tosi komea. Alma tos jäljitti pitkään jotain ja meillä onneksi maltti ei pettänyt missään vaiheessa, että jaksettiin odottaa, että se koira etti ja sieltä sitten koppelo kopsahti. Aika lähelle lensi meitä ja saatiin aloittaa siitä sit hiipiminen ja aika tovin siinä sai katsella tuota ja ensimmäinen lintu aina, niin eka yritin ampua vaan polvilteen ja sitten kiikari vähän heilu, niin maltoin vielä sen verran, että korjasin vähän asentoa. Sieltähän se tuli kuin kiviripa. Vähän ei ollut ihan suoraan tappava osuma, mutta koira sitten oli sen kimpussa tuossa maassa, niin ei päässyt juoksemaan karkuun. Aivan mahtava. Hyvä aloituspäivä. Istu. Istu.
No niin, nyt tultiin tosta kaatopaikalta muutama 100 metriä eteenpäin. Mulla on tapana aina kytkeä koira tuon onnistuneen riistalaukauksen jälkeen. Ja sitten kulkee vähän matkaa, ettei koira mene heti syömään niitä suolenpätkiä sieltä. Niin nyt ollaan taas lähempänä niitä mestoja, mihin tänään piti päästä. Tuosta saatiin jo alkumatkasta. Oltiinkohan me semmonen puoli tuntia menty, niin sieltä tuli se koppelo. Parhaat paikat on edessä. Edellisestä tilanteesta varmaan semmonen tunti, puolitoista. Ja Almalla alkoi noin 100 metriä meidän edestä, niin aika räväkästi haukkui. En tiedä onko orava tai puusta löytää tällä reissulla. Viimeksi kun oli vähän samantyyppinen tilanne, niin se paljastui, siellä oli mehto. Nyt lähti taas niin räväkästi käyntiin, että ei voi sanoa, että kumpi siellä on. Mennään katsomaan. Yes. Se jäi. Vittu. Nättiä. Eikö tullut kelas kuin kiviripa? No minun mielestä joo. Mä en hengittänyt viimeisen viikon. Missä se on? Vai oliko toinen lintu? Missä se oli se puu? No niin, lintu jatko matkaa. Matkaa oli sen verran ja tosi vaikea paikka. Pieni koppelo siellä istui ja sitä kokeiltiin, mutta se jatko matkaa vahingoittumattomana. Siihen meni varmaan semmonen puoliska tunti melkein, kun hiivittiin. Oli tosi vaikeassa paikassa. Aurinkoa vasten näki ton ruskeen rinnan. Se oli suoraan rintamalinja meihin päin, niin oli pakko kokeilla tolta matkalta. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Kello on 2:30. Vähän vedetään henkeä ennen kuin lähdetään jatkaa. Pikkasen alkaisi nälkä olla. Ei ole syöty mitään aamupalan jälkeen. Kiepastaan tää vaara ympäri ja sitten tehdään makkaratulet. Koppelohaukun jälkeen kuljettiin vielä hetken aikaa ja sitten tehtiin tulet ja syötiin ekaa kertaa tälle päivälle. Kello on jo 4:05. Nyt kierretään takas leirille. Vähän eri reittiä. Tässä on tämmöistä vähän tutkimatonta maastoa. Lähdetään katsomaan, irtoako koirasta vielä paukkuja. Vähän on keli viilentynyt, kun aurinko meni pilveen. Löytyykö aamasta vielä? Mene. Nyt on takas leiriin selvitty. Huomattiin aamulla kun lähdettiin liikkeelle, että otettiin 1 akku mukaan, niin piti pikkasen maltillisemmin kuvailla. Mutta kyllä me jotain saatiin, se 1 tiputus ainakin nauhalle ja oli sinänsä ihan tapahtumarikas päivä. Huomas vaan, että vanhuus ei tule yksin, paikat aivan paskana. Mulla polvessa tuntuu, että toi koukistaja tai joku jänne. Että siinä on joku rasitusvamma. Että se ei ole mennyt missään paskaksi, mutta jo siellä misin ensihaukuissa, niin heti kun kulki metän puolella saappaat jalassa, niin heti rupesi oireilemaan ja tuntuu. Niin se ei ole kiva. Mutta meillä on tässä pitkä ilta ja huominen todennäköisesti tulee vettä, niin kerätään vähän nuolia haavoja ja sitten uudella voimalla uuteen iskuun. Tänään kokkaillaan vielä tosta koppelosta viimeisen päälle gourmet-ruuat. Meillä on paistetut perunat ja koppelo tiedossa. Tästä ei ilta enää parane. Ensin pilkotaan ja keitellään perunat. Tässä välissä täytyy nylkeä myös tuo koppelo ja pilkkoa pieniksi paloiksi.
Sen jälkeen voita ja sipuli pannulle ja tuonne tulille se koppelo. Rintafileet yleensä pistänyt pieniin paloihin ja ne paistellut. Ja sit lopuksi, kun ne on kypsät ja muuta, niin sit nuo perunat voidaan kans vielä paistaa pannulle. Meillä on ruoka valmista. Siinä on perunat. Niistä tuli vähän muussimaista sen takia kun keitettiin niin pitkään. Ja siellä on koppelo paloina. Ai että, ei tarvi kuin suolaa ja pippuria ja ääntä kohe. Koppelot on syöty ja iltaa istutaan. Pikkasen rupesi sataa vettä, mutta toi ajoitus oli täydellinen. Kerettiin kokkailla ja tekee kaikki valmiiksi ennen kuin toi vesisade alkoi. Tää koko yö pitäisi tulla aika rankasti vettä ja huomenna pitäisi olla myös sateinen päivä, mutta näitä ei ikinä tiedä. Nämä kelit vaihtelee niin nopeasti, että ei ole mitään luottoa noihin ennusteisiin. Tässä on hyvä telttakangas pitää. Tää oli hyvä ostos, tää uusi laavu. Ei tuu mistään kohtaa läpi. Ei voi valittaa. Sateinen yö takana. Aamukin sadellu aina vähän silloin tällöin. Varmaan tuossa 8 jälkeen kerättiin puita hirveellä. Ja nyt näyttää siltä, että välipäivä tulossa. Pesulla käyty. Tuossa on tommonen puro ihan leirin vieressä, niin siinä on hyvä käydä pikkasen suihkussa. Pysyy paikat puhtaana. Tekee kummaa pääkopalle, kun täällä on parikin päivää ja liikkuu ja hikoilee joka päivä, niin ihan parasta päästä pikkasen pesulle. Ja toi purovesi on niin raikasta tähän aikaan vuodesta, että huhhuh. Kodinkone saapuu. Bossi. Boss nimenomaan. Nyt on puhasta. Meillä on joka vuosi ollut tommonen pressu mukana, mikä ollaan viritelty tuohon tarpeen vaatiessa niin kuin lisäksi tuohon teltan katon päälle, mutta nyt haluttiin koeajaa tää uusi laavu, että kestääkö tää. Tässä taisi olla vesipilariarvo muistaakseni 30 000. Niin nyt on tullut semmonen reilu 12 tuntia vettä enemmän tai vähemmän, niin hyvin on kestänyt, et ei mistään kohtaa ole tullut vielä läpi, eikä kerää semmosia hirveitä taskuja. Mä yritän myös skarpata tämän kuvaamisen suhteen, että sitä aina unohtaa, miten paljon se vaatii myös näissä maasto-olosuhteissa tää kuvaaminen, kun tässä on kaiken muun lisäksi täytyy huolehtia puista ja vedestä ja ihan kaikesta mahdollisesta, että sit omasta selviytymisestä, niin siihen päälle vielä välillä tulee vaikeuksia muistaa kuvata mitään. Mä yritän petrata nyt tässä loppureissun aikana, että saataisiin mahdollisimman paljon kontenttia myös sinne teille. Huomenta päivää. Uuteen pyyntipäivään herätty. Tää on tosiaan 3. metästyspäivä. Eilinen oli välipäivä. Lauantaista asti ollaan oltu metässä. Sunnuntai oli metästyspäivä, maanantai oli metästyspäivä, eilinen oli tiistai. Silloin tuli vettä. Mutta tänään todella hyvä keli, pilvinen keli. Ei pitäisi tulla vettä tänään, sitä ei koskaan tiedä. Lämmintä on ehkä semmonen 5-7 astetta. Pitäisi pysyä aika lailla näissä koko päivän. Kyllä kelpaa. Katsotaan, jos me tänään jekutettaisiin iso musta. Uusi metsästyspäivä ja uudet kujat. Aivan täydellinen aamu. Varsinkin kun eilisen on saanut palautella ja koira on saanut palautella, niin tietää, että tänään koiras riittää virtaa ja tänään on ensimmäinen mettäpäivä, kun on oikeasti alle 10 astetta lämmintä. Alkaa olla syksyn tuntua. Päästetään Alma mehtään ja katsotaan mitä päivä on.
Iso musta, iso musta. Tuommoista jälkeen tekee maakotka. Päästettiin koira irti ja se rupesi haukahtelemaan tämmöisen vaaran päällä. Niin hetken päästä rupesi kuulua hirveä parku. Varmaan osittain koirakin huusi siinä, mutta koira pääsi vissiin niskan päälle. Jossain kohtaa onneksi. Siinä oli 2 maakotkaa ja sitten mä juoksin paikalle. Koira oli ohjaajan paikalla onneksi siinä vaiheessa. Ja koira on sen näköinen, että pitääkö lähteä käymään. Korva on ihan veressä. Niin no. Tosi pahan näköisesti. Ja vähän siellä täällä on reikiä. Niin sanotusti tuolla ihosti. just paha keuhkoholleilla melkein tuolla kyljessä on reikä. On ja sit silmään on yritetty, kun tuossa otassa on ihan näkyy nahka- ja nokkavarressa annettu. Luojan kiitos, se on hengissä tuo koira. No se on pääasia. Nyt tämän reissun kannalta tää tuli pahaan saumaan, mutta onneksi on hengissä. Huhhuh. Kyllä oli Akoniemen miehellä keviä askel tuossa, kun rupesi ääni kuulostaa siltä, että Ei saatana. nyt jotain tapahtuu. Tästä on... Ukko lensi. Joo. Ei siinä. Katsotaan mitä me seuraavaksi tehdään. Meidän tämän vuoden reissu jäi valitettavan lyhyeksi. Ehdittiin olla, tosiaan lauantaina mentiin maastoon ja sunnuntaina alkoi pyynti. Niin me kerettiin siinä sunnuntai ja maanantai metsästellä. Oli tosi lämpimät kelit. Siitä tiistaina tulikin sitten koko päivä vettä. Oltiin leirissä ja ajateltiin, että tästä eteenpäin niin loppureissuksi oli luvattu tosi nättiä keliä ja viileitä keliä. Mutta tämä reissu loppui varmasti pahimmalla mahdollisella tavalla jokaisen koiranomistajan painajainen. Siinä keskiviikkoaamuna juotiin rauhassa kahvit ja ihasteltiin aamua. Oli tosi viileä ja selkeä keli. Ajateltiin, että tästä tulee ensimmäinen tämmönen kunnon pyyntipäivä. Ja lähdettiin siitä leiristä sitten, mentiin semmonen 200 metriä eteenpäin koirahihnassa. Semmoista vaaran rinnettä ylöspäin. Mä laskin koiran irti. Koira lähti ekalle hakulenkille. Se pääsi siihen 120 ja 150 metrin väliin ja siinä aloitti semmoisen tosi kyselevä haukun. Ja oli vähän kostea aamu, kun oli satanut edellispäivän vettä, niin me jäätiin siihen kuuntelemaan ja kuulostelemaan, että noinkohan yöpuu löytyi. Monesti sateisena aamuna ne yöpuut hämää koiraa, että siellä on hajut, niin se kuulosti aluksi ihan viattomalta, että se herättelee siinä. Ja vähän aikaa kuulosteltiin ja se antoi muutamia semmosia sarjoja. Mä rupesin siinä sit tutkasta katsoa, että onpa kumma, että se koira herättelee ja on välillä pitkiä pätkiä hiljaa, mutta ei liiku. Koira oli täysin niin kuin liikkumatta ja välillä haukahteli muutaman kerran ja siinä vaiheessa mä ajattelin, että nyt on jotain tosi kummaa, että se ei ikinä tee noin, että jos se rupeaa herättelemään, että tässä jossain on lintu, niin se yleensä liikkuu tosi aktiivisesti tai sitten merkkaa yhtä puuta, mutta se koira oli paikallaan ja me siinä sitten rauhaksi mentiin vähän lähemmäs ja jäätiin taas kuulostelemaan. Ja seuraava asia, mitä sitten kuultiin, niin oli koiran kiljasu ja aika nopeasti sen jälkeen rupesi kuulua hirveätä parkua sieltä koiran suunnalta. Se oli epäselvää, että siinä vaiheessa mä ajattelin, että nyt on koiran kuolinkorinat kyseessä. Ja mä lähdin sitten juosten siinä, heitin kaikki ylimääräiset kamat pois ja lähdin juosten sinne paikalle. Niin siinä matkalla yksi kotka lensi vastaan. Ja sitten kun mä pääsin tähän paikan päälle, niin mä näin, että helpotukseksi, mä olin ihan varma, että koira on 2 osassa, mutta omaksi helpotukseksi huomasin, että koira on ihan pystypäin ja joku todella iso mötti sillä on niinku hampaissa ja koiran häntä vähän niinku heilu, että se oli niinku päässyt siihen kotkan päähän kiinni. Ja siinä vaiheessa mä en oikein tiennyt mitä ajatella ja sit siinä vähän aikaa meni ja koira hellitti, niin se kotka pääsi siitä otteesta sitten irti. Ja sit kun mä näin, että mikä se elukka on, minkä kanssa se siinä painii, niin osasin arvata, että koira ei ole selvinnyt ihan vammoitta, koska nuo on semmosia petoja nuo
nuo kotkat ihmettelin vaan siinä, että koira on vielä ylipäätään hengissä ja se on saanut käännettyä sen kotkan hyökkäyksen edukseen. Siinä huomattiin, että koirasta tulee aika monesta paikkaa verta ja siinä tuli aika kiire sitten. Vähän aikaa arvioitiin sitä koiran tilaa, mutta se näytti niin pahalta jo tuossa, että kun se korvaa räpsäytteli ja korva oli ihan veressä ja näkyi siellä niin kuin kylissä kans vekkejä, niin ei auttanut muu kuin lähteä leiriin. Lyötiin leiri kasaan välittömästi ja rinkat selkään ja helvetin lujaa autolle. Koira pääsi ihan omiin jaloin kulkea sen pätkän, mitä me tultiin autolle. Ei tarvinnut kantaa koiraa. Äkkiä pois sieltä sitä ajettiin lähimmälle eläinlääkärille ja nyt on Almassa. Yksi paikka oli semmonen, mikä piti tikata. Loput oli vähän pienempiä haavoja. Tossa yksi paikka jäi huomaamatta tuossa lekurissa, mutta toivotaan, että se nyt tulisi kuntoon. Nyt putsaillaan haavoja ja toivotaan, että ei mitään vakavampaa. Lähipäivät näyttää, että mitä käy. Mutta toivotaan parasta. Tää oli tällainen video tällä kertaa. Jäi valitettavan lyhyeksi, mutta näille ei voi mitään. Se on joka kerta, kun tonne mettään menee ja koira päästään irti, niin koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu. Oli se syy sit mikä hyvänsä, niin nuo reissut voi aina päättyä ikävästi, että joko oma polvi menee tai joku muu paikka. Ja tää oli nyt 7. vuosi putkeen, kun tekee tuommoisen metästysvaelluksen, niin hyvin vähällä on selvinnyt tähän asti, että ei ole mitään rakkoja kummempaa ollut, mutta nyt tää oli ensimmäinen kerta, kun tää reissu päättyy ja vielä näin ikävällä tavalla, mutta näille ei maha mitään. Ja toivottavasti saadaan tänä vuonna kuvailtua kaikkea muuta ja saadaan koira kuntoon, niin päästäisiin vielä lintumetälle tälle kautta. Mutta pääasia, että Alma on hengissä. Kiitos, että jaksoitte katsoa tämän pätkän.